aloitat se kuvaamaan vai? Nyt. Moi, täällä on taas Filmikä ja Lakola. ja pelataan siis Minecraftin Hive MC:n Survival Gamesia. Jee, mä näen sut. Mäkistut. Niin. Eka video. Ja käydään nuo chestit, josta kokoonnutaan tänne, missä mä oon, koska mun takaa chesti. Joo, mä juoksin sun luo. Pitäisikö meidän kiivetä tonne vuorelle? Joo, mut mennäänkö hakemaan toi, mikä mun pitäis mennä hakemaan? Toi chesti tuolla, vai pitääkö mun mennä tonne Mä otan jo nyt boostia. Tää ei kyllä aina lähde hyvin, mut joskus tää lähtee ihan hyvin. Mulla kerran lagasi, mä pääsin kakkosessa lähtee. Oi vitsi, mä missasin kivimiekan. Ei, apua! Apua, mulla lyödään kivimiekalla. Ei, mä kuolen. Onpa mä huono. Mä tuun spektaa sua. Mutkin tapettiin. Oikeesti? 1 minuutin jakso. Tosi Jumalota. Joo, et. Tää vasta konnektaa mua sinne. Nyt me ollaan siis täällä Survival Gamesissa CVMC:ssä ja oot sä täällä? Tää konnektaa mua sinne. Mikä on connecta? Siis niinku laittaa mua sinne. Ready connecting to the server. Kylläpä sitä laittaa. Ei minä. Minä tää mut konnas, oota. Hubba. Mä en pääse sinne. Onko se täynnä? Joo, mä en pääse sinne. Klikkaa aina siihen. No kun en mä pääse sinne. Kato, pääsin. En päässyt. Kysy motiin. Pääsin. En päässyt. Pääsin. No kato, pääsin. Jee. Varmaan heitetään. Joku jäpä kysyy mut koko Okei, juokse. Joku nuubi kysyy mut koko ajan. Filmikä tiimi. Hehe, nyt se on surullinen. Hehe. Sano sit, jos sä alas rekordaa. Mut heitettiin taas ulos. Tää on rekordannut jo koko ajan. Ai jaa. Mä sanoin, että mä aloitan sen. Niin, mut sinne chattiin. Mä en nyt enää paustaa. Laitattiinko se paussille ja tuu takas tänne loppuun? Se taas. Ala kuvaa, sitten kun tää alkaa. Tehdään niinku Monster MC, ppp. Mutta skit. No. Kuka on Dragon Hayat? No niin, täällä taas Survival Gamesissa taas Lakolakaa. No. Mä inhoon tätä mappia. Hei, muistaaksä tää mappi? Taas joku pyytää mua. Tiimi. Aina just me. En Tiimo! Lol. Nyt se kysyy sulta 3 tiimiä. Mä sanon, että me otetaan video. Turpakin. Mä rakastan huutaa noille, vaikka ne ei oikeesti kuulekaan. No niin, urpoja. Kaikki haluaa jonkun ton Dragon Hatin. Ne varmaan luulee, että se on joku hakkeri tai joku... Oi, nyt tuli hyvää kamaa. Missä sä oot? Paljon parempaa kamaa. No mä sain puumiaka. No ei tarvaa mitään. Tuu. Laita niihin päälle. Apua! Pako, siinä on kivimiakka. Mä jään lakittoon. Ei, mä kuolin taas.
Ois pitänyt jäädä spawnille. Miksi? Mulla olisi ollut tarvikkeet Iron miakkaan. Säkin kuolit vai? En. Mä oon kyllä semmosessa liemessä, että ei tästä pääse kyllä mihinkään. Mä tuun spektaa sua. Miten sä tänne pääsit? Hyppäsin. Aha. Tuolla on sit yksi tyyppi tuolla niinku. Se tulee sinne päin, se tulee sinne päin! Juokse! Run! Oi kato, ei se nähnyt, se on Nobo. LOL! LOL! Noob. Se jätti rautahousut maahan. Ei kun aina ei ole. Se laittaa sieltä potioneen. Se juoksee pakoon. Käänny. Lähde niinku sinne toiseen suuntaan. Siellä ei näyttää olevan ketään. Näet sä kuolette tekstei? En. Okei. Tuo vaan mulle ovet. Tuo vaan! Aja, tällä saa auki. Näetkö kun mä laitan oven kiinni? Ja vaan löytää craftin Tää tapa. on kiva tää sänky. Arvaa miksi? No miksi? Ai craftin table. Niin. No, koska mulla on tarvikkeet Iron miakkaan. Joo. Ai niin kuin sä sanoitkin. Missä täällä on crafting table? Mäkin etsin. Hei, mä käyn kattooks Pävnillä ketään. Jos sä voit mennä sinne. Mä sit sanon sulle, jos Pävnillä ei oo ketään. Ei oo. Mä nyt vielä katon tän ympäri, että jos täällä on. Ei oo. Ei ole ketään. Oot, mä tuun takaisin sulla. Mä menen vaikka vähän sun edeltä, että mä sanon aina, jos joku tyyppi tulee. Okei, sä lähet sinne suuntaan. Ei tukää. Ei näy. Tai siis mä käyn ilmasta katon. Joo, ei näy ketään. Ei kun hetkinen. Stoppa. Ei mitään. Se oli tuolla talossa, ei se päästä tänne. Nopeasti. Tuu. Mene. Hyvä filo mikä. Painaa. Paina siellä äsken. Sit, älä. Nobo. Täkkiä craftaat, mä katon tuleeks ketään. Ei tuu. Ei, sieltä tulee takaa! Juokse! Sä hakkaat sen kyllä silloin kultamiakka. Hakka. Tuo kyllä mikä. Mulla on 7! What? Ei. Silloin oli kultamiakka. Mulla oli 7. 9 Mä nyt lopetan tämän videon tähän ja moro.